antamani uuden vuoden lupauksen. Vuoksi aion maanantaina allekirjoittaa lain. Minä aion kirjoittaa lain, joka määrää kaikkien perna- ja porkkana peltojen ympärille rakennettavaksi aidat, ettei kaiken maailman pupujussit ja jänikset tuu syömähän niin sieltä viljelyksiä. Ja nämä pupujussit saa maksaa sen hengellään. Antero, avustajani, illaksi kanipaistia. Määrään myös samalla, että kaikki kottaraiset, räkätirastat ja harakat eivät saa 3 kuukauteen kesällä ylittää tontin rajoja eikä tulla syömään justiin kypsyneitä mansikoita ja viinimarjoja. No niin, Antero, kirjoitetaan. Onko sä liimannut tämän? Kato taskusta. Ahaa. Oho. Minä allekirjoitan lain. Olen puhunut. Sinä olet erotettu.